Perkele! Onko se kiinni vielä täällä päästä? Niin. Nyt asuu täältä. No niin, sit laskeuttamaan kulma vastaan. No niin. Valmis. Hei. Se on kiinni. Kiinni on, joo. Voidaan kantaa 4. Sitten vaan käännetään toista. Sitten takaperin. Pitääkö tässä suoraan tuohon? Joo, siellä on teipit paikalla. Sitten se 2 senttiä suurin piirtein. Vähän tää ulos, nyt meni liikkeelle. No, Se saa helposti liikutua siinä suunnassa. Kattokaa vaan se syvyys suunnilleen. Joo, se on. nyt on täällä. Joo. Ja sit pystyy. Nyt on hyvä ottaa kiinni, kun sieltä saa mennä liian syvälle. Joo, nyt se on helppoa, kun täältä pystyy työntämään ja vetämään tätä päälle. Niin sellainen mikki. Joo, tätä pitää selkeästi. Syvemmälle tätä ja tänne. Joo, kattokaa se hei se Alekasi on se ruuvitanssi. On. Mä saan tuosta. Joo. Selkeästi syvemmällä pitää ottaa se sen. Oot sä mitannut sun vaikka katsotaan se silmä? Silmän katon. Joo, se tässä on. Ottaa mittaan. No, tässä on 2 sormia. No mittaan. Se on peukalo 2 senttiä. Se on 3 senttiä. Tää oli 3 senttiä tasa. Joo, 3,5. 2 senttiä, niin tässä on 2 sentin Paljon paljon. se nyt on? Nyt on 2,5. Ikkunapiteliästä No toista, nyt tuossa ollaan Tämä on vähän. aika hyvä. Nyt on 2. Joo, se on musta se olisi aika hyvä. Heippa äiti. vähitellen tätä ikkunaa, ettei tää keikaa. Seuraavaksi seikku. Tietenkin